muista tilata tuosta Aaltonen kanava itsellesi, niin sä saat joka päivä maanantaista perjantaihin kello 12 suoraan nämä jaksot sun sähköpostiin. Tänään puhutaan semmoisesta asiasta. Meillä on täällä yksi kysymys, joka on tullut siis LinkedInin kautta. Tämä menee Taija Vennolle. Kysymys kuuluu: päivän polttava kysymys asiantuntijayritykselle. Meillä jää materiaalia kautta videoita hyödyntämättä, koska julkaisukynnys on korkealla. Mikä neuvoksi? Tämä on tämä asiantuntijan julkaisukynnys. Tämä on niin kuin hyvin mielenkiintoinen juttu. Tosi moni firma, tai tosi moni ihminen, sanotaanko näin, pelkää julkaista, koska sieltä saattaa tulla reaktio, joka hylkii. Tämä on niin kuin omassa päässä oleva asia. Tosiasia on kuitenkin se, että pahinta on se, että kukaan ei lue sitä, kukaan ei huomaa sitä. Ja sitä pelkoa voi siedättää sillä tavalla, että julkaisee vaan, katsoo mitä sieltä tapahtuu. Ja mä en oikein tarkkaan tiedä, mistä se johtuu, mutta mulla on aavistus. Ja se pelko lähtee siitä, että meillä Suomessa on tämmöinen negatiivisen kierteen kulttuuri. Me ei koskaan kiinnitetä huomiota siihen, mikä on hyvin, vaan me kiinnitetään huomiota siihen, mikä on huonosti. Katsokaapa, kun lapsia kasvatetaan, Ville, älä tee sitä ja Tiina, älä tee tätä ja noin ei saa tehdä ja toi on sitä. Lapset saa todistuksia koulussa, niin sitten taputellaan, että hei, hyvä 10, 9, mutta mikä oli 5, mikä oli 6, mikä oli näin. Sun pitää nostaa niitä vahvuuksia tai niitä heikkouksia. Itse asiassa niin kuin tosiasia elämän kannalta, niin ne heikkoudet kannattaa jättää ollenkaan huomioimatta, niitä täytyy elää, mutta ne vahvuudet on ne, jotka kantaa. Takaisin siihen asiantuntijan julkaisukynnykseen. Pitää kysyä, että no kuka mua pelottaa? Kuka voi olla semmoinen paha henki, joka tulee sitten sanomaan, että tää oli aika huono tää sun teksti. Ensinnäkään semmoista henkilöä ylipäätään ei ole. Jos joku kuluttaa ajan ja lukee sen tekstin, niin se joko merkitsee hänelle tai ei. Pahinta on se, että se ei merkitse, eli sä et ole pystynyt kirjoittamaan sitä sillä tavalla, että sillä olisi jotain niin kuin arvoa sille. Mutta sieltä ei tule sitä negatiivista palautetta, ellei sä provosoi jonkun tosi pahasti. Mutta yleensä niin kuin asiantuntija-artikkelissa ei mennä sinne. Mutta pelätään esimerkiksi kollegat, mitä noi on mieltä, mitä muut professorit sanoo. Aivan sama, mitä muut professorit sanoo tai mitä mun kollegat sanoo, ei sillä ole mitään merkitystä, ellei ne kollegat ole sun asiakkaita. Siis olennainen asia on sitten, mitä sun asiakkaat sanoo. Mitä se ihminen, johon sä haluat vaikuttaa, sanoo. Pitääkö se sitä merkityksellisenä, kyllä vai ei. Ja tässä on niin kuin oleellinen asia se, että pitääkö hän sitä merkityksellisenä. Toimiala, se viitekehys, missä mä operoin. Mitä meidän ala on mieltä. Niin se on kans ihan toistaitosten touhua. Ei sillä alalla ole mitään merkitystä. Ei ne osta, ellei sä myy sinne alalle palveluita. Sitten sillä on merkitystä, jos ne on sun asiakkaita. Mäkin teen näitä videoita ja touhuun markkinointitoimialalla, tehnyt tätä 15 vuotta. Nyt valittiin marraskuussa vuoden toimistoksi koko Euroopassa. Saatiin alalta kannustusta, mutta arvaa, että ei kiinnosta pennin jeniä, mitä suomalainen mainostoimistojohtaja on mieltä mun videoista. Jos ei se dikkaa, niin se on sen häpeä. Tää on vähän niin kuin savolaisten touhu. Jos sä tykkäät, niin sä varmaan katot. Ja jos katot tänne asti, niin kiitos tosi paljon. Mutta jos et kato, niin sulta jää paljon saamatta. Se ajatus on tämmöinen. Eli Taijalle ja kollegoille terveisiä, että julkaiskaa vaan ja kattokaa, saatteko niille lukijoita, saatteko konversioita. Ja jos se homma toimii, niin teillä on niin kuin hyvä se sisältö. Jos te ette saa lukijoita, niin silloin teidän pitää jakaa sitä sisältöä. Jos te ette saa konversioita, niin siellä ei ole sellaista materiaalia, joka antaisi sen mahdollisuuden tai antaisi riittävän syyn sille ihmiselle antaa jotain itsestään. Nimen, puhelinnumeron, sähköpostiosoitteen, kertoisi jotain. Eli se arvo on liian pieni. Nostat arvoa, nostat merkitystä, niin jopa alkaa konversioita sitten tulemaan. Jos joku haukkuu, anna haukkuu. Maailmaan puhetta mahtuu ja koirat räksyttää aina. Sellaiset pienet terrierit, sä tiedät, nehän huutaa oikein niin kuin sitten kun siihen tulee semmoinen iso seeferi, niin se on yleensä aika hiljaa. Eiks niin? Niin antaa niin kuin koirien haukkua, jos ne on niin kuin sitä mieltä. Tee sit negatiivisesti. Rakenna vahvuuksia. Se on paljon tärkeämpää. Tsemitäjä. 25. päivä huhtikuuta Digital Sales Day. Tuu mukaan koko päivä
digitaalista myyntiä, markkinointia, vastauskysymykseen, kuinka sä nivot yhteen myynnin ja markkinoinnin prosessin digitaalisesti ja menestyt siinä. Tuu mukaan, linkki löytyy tästä.